Sulakki vissin toi kausi tuohon puoleen väliin asti meni ihan hyvin, mutta sen jälkeen pääsi ilmeisesti jonkunnäköinen loukkaantuminen tulemaan. No joo, tuossa tuli isompi aija vastaan ja olkapää meni sijoiltaan ja sieltä vähän sit hajosi muutakin ja tässä ollaan. Ilmeisesti sitten leikkauksen myötä niin kausi on aika pitkälti siinä sitten. Joo, 2 viikkoa sitten leikattiin ja sitten viikko vielä kantosidettä ja sitten päästään jumppaan ja 4 kuukautta, niin ukko on parempi kuin koskaan. Kuntoutusjakso on nyt ilmeisen pitkä ja ainakin osa treeneistä jää tekemättä tai vaihtuu ainakin toisenlaiseen tekemiseen. Mitäs kuntoutusjaksoon kuuluu? No aerobista pystyy tekemään ja on tehtykin tässä 2 viikon aikana aika paljon, että kävelyä, kuntopyörää, vähän sitten tosiaan voimaa jalkoihin sitten noilla laitteilla pystyy tekemään. Et sen takia tässä vähän jalat tuntuu olevankin juntturassa, mutta eiköhän ne auki saada. Sulla oli Aki vielä ensi kaudesta, tai on sopimusta vielä jäljellä ja ilmeisesti ukko saadaan kuitenkin ensi kauden alkuun, niin saadaan ihan täyteen kuntoon. Joo, että 4 kuukautta tässä on se kuntoutuminen. Pitäisi olla siinä sit ukko iskussa ja kyllä ainakin aerobinen kunto tulee olemaan ensi kaudella aika kova, että tosiaan tässä nyt on aloitettu ja sitä tekemään pohjia, niin siitä se ei tule ainakaan ensi kaudella olemaan homma kiinni, että kyllä ukko pelata jaksaa.